Terve YouTube! Moi! Lopulta täällä. Mä tein pitkästä aikaa tämmösen pikkuvideon tästä. Mitä himmettä? Mä vaihan näitä kahden nukkelin tyyppi. Koska toi äijä. Mä menois. Tuo kuuluu. Menois näkyykö? Tonne. Tuolla vankila. Ei mahdu vaikka mikä olis. Melkein sisällä. Vihdoin. Sitten tämä heppu. Eikä tankyttä. Sen paikka on jossain. Mä keksin sille nopein. No, siinä nähtävästi painaa jotain ihmenappulaa. Mutta tämän videon ideana on se, että kutakuinkin esittelee tätä mun levyjuttua. Sillä tosta mennään sisään tällä tavalla. Okei, mä rupean esittelemään tätä. Elikkä tossa on tommonen koneisto. Sit siinä on, en tiedä näkyykö se. Venäus perkeli. Tämmönen radiopuhelin. Semmonen. Sitten tuolla on jääkaappi, jota mä en ikinä saa auki. Kokeillaan. Jee! Mä sain se auki. Se ei oo kyllä mitään, että vois kyllä laittaakin sinne ihan läpäällä vai jotain. Ei mulla ihan pöllitty. Ok, laitetaan jääkaappikin. Sitten tuolla on telkku. Tässä on penkki. Sitten mennään telkku tosta. Näkyy jotain pikkusen. Telkku. Uutisia. Ai niin! Sitten mun uusin keksintö tähän on tuo. Kattokaa tohon ikkunaan tossa kohti. Tämä. Ikkunapesiä. Joka kutakuinkin jää tohon. Ai niin. Sitten tietysti mitä tuo ovi on lukossa. Tätä reittiä. Pikku hetki. Noin. Niin kuin tossa. En mä tiedä näkyykö se kamerassa, mutta no hemmetti. No tuolla menee tommonen pikkulanka. Oho, mitä? Pönkky lähti irti. Tuolla menee kuitenkin semmonen lanka tismalleen tuohon ovea. Tuo jää jo vähän kännistä. No pirhana, mene kiinni. Sitten tää on tämmönen pikkuinen hommeli. Tästä tulee varmaan joku karkausjuttu tai joku sen sellainen. En vielä tiedä mitään. No mutta ei varmaan muutais mitään muuta. Onko minulla jotain? No. Tämmösen on, mä tajusin mitenkään ohjeiden kanssa tehty. Et ihan itse on tehty. Mulla on kaiken maailman tämmösiä. Sitten mä oon rakentamassa tai yrittämässä. Mä kerään kaikkien maailman vaatteita tollasia. Kun mä aion tehdä tommosen vaatekaupan. Sitten mä siitäkin joku video. No ei mulla varmaan muuta. Mä voisin katsoa. Hemmetti, mä en pääse ylös. Noin. Mä en jaksa ikinä siivota näitä. Vaikka siinä menis kun kauan. Kun näitä on niin vähän. No mut. Kai se taisi olla siinä. Moro.